alkujaan mä aina halunnut nostaa näin, mutta mulla oli sitten aivot vaan pakotti, tai silleen keho vaan niinku, miten sitä laskeutuu koko ajan silleen oikealla kädellä, kun ei halunnut laskeutua. Mulla on just se ongelma, että mulla oireilee tällä hetkellä, ei pitäkö pahasti, mutta sitä toinen nilkka. Just näin päin, niinku se huonompi laukkaa sen paljon. Ei sen takia mä ainakaan testannut. Mä menen kattoo Joo. Voisitko lähteä siitä savuitella? Niin voisin siellä kyllä käydä aina. Juu, siis mun puolesta voidaan lähteä sinne kaupungintaloon. Niin kuin mäkin vaan tulla messiin. Joo. Jätetäänkö me auto tähän vai siirretäänkö me? Ei se. Mikä on semmonen niinku optimistikki? Miksi sä tekisit noin? Näytämme vielä. Ai saat! Potentiaalia. Noissa käppi. Eikö voitais pistää autoparkkiin ja tapauksessa? Tää spotti on niinku 20 vuotta kummitellut mun mielessä. Täältä löytyy myös eeppinen lattia on laavaa haaste. Tässä. Mikä sarja kiviä? Sopivan kaukana toisistaan, että ei ole ihan varma kun lähteä yrittämään, että onko se mahdollista. Tää on siis oikeesti Fighting Monkey esivästä. Me käytiin äsken tässä Alvar Allan terassitalolla. Mulla on siis euron paras spotti. Time has come to make things right. You and I must fight for our rights. You and I must fight to survive. No one's gonna take me alive. The time has come to make things right.
Se ei niinku oo vittu treeniä yhtään vittu kenellekään. Ei kyykky! Hei, se olit sä. Mä kuulin juttu, että joku kusi siitä. Jalka meni ihan pohjukseen. Riittää, että vaan uskoo siihen tuplasukkien voimaan. Tässä on tämmönen monki. Mut täällä sataa. Mut se ei olekaan ehkä mikään ongelma, koska katsokaa tätä. Ihan sairas. Laiteesta saa valita sen kuinka paljon impaktia ottaa. Mulla kyllä mä ainakin ihan heti.